No niin, Hege! 22 ja 45 on juna mennyt viimeinen, mut siinä viis. Raide 2, jo 5:30 on aamulla taas lähdössä uus. Täällä nyt ollaan vaan ja hengaillaan, ei mennä nukkumaan. Asemalla soitellaan ja svengaillaan, ja juna odotetaan. Se viimeinen juna mun laukun vei, junilla on kiire, mulla ei. Elämän junaan aina mennä mukaan saa. 02 ja aamu uus, nyt myöhästyttiin uudestaan, on aamu uus. Raide 2 jää tuonne maks, ja te. Tää yö nyt ollaan vaan ja hengaillaan, ei mennä nukkumaan. Asemalla soitellaan ja svengaillaan, kun juna odotetaan. Loistavaa. Miten se, että sanotaan sinne tyylikkäs, että tämä hommahan toimii kuin junan vessa, eikö niin? Tämä menee kyllä kuin viimeinen juna.